Moro, oon Jakke. Harrastusmahdollisuudet Kemissä, osa 3. Ja nyt esitetään 2 urheilulajia ja Samihan tuleekin esittelemään ensimmäisen. Ja niin kuin Jake sanoi. Mä puhun nyt jääkiekosta, se on hauska harrastus ja sitä voi pelata kaikilla avokentillä. Esimerkkinä on kentistä, avokentistä, Kivikon kentät ja Karihaaran kentät. Ja itse minä tämän jälkeen näytän videolla Peurasaaren kentällä luistelleen. Pysy pystyssä! Niin, se siitä luistelusta ihan mukava urheilulaji. Sekin, no varsinkin jos jääkiekkoa harrastaa, niin täytyy osata luistella. Sitten siirrytäpä salin puolelle. Kemistä löytyy 2 ilmasta salia. Toinen on Tervahallilla, jossa mä käyn niin Puntilla, ja sitten toinen on niin Sauvosaarella uimahallin vieressä. Siinä on myöskin tuo urheilukenttä, jossa nuo koululaiset käy ja siellä voi käydä muutenkin ja siellä on myös yksi luistelurataakin. Ja sitten saalille. Kyllä toimii. Avata lukko.